Jeppe moi! Tässä Kuusamon juuston juustolähettiläs-sarjassa matkaan pohjoisesta etelään ja käyn matkan varrella tapaamassa mielenkiintoisia ihmisiä, joilla on rohkea asenne. No niin, tervetuloa Jyväskylään. Tänään lähdetään maastopyöräilijä Kaisa Härkösen kanssa pistelemään hänen kotireiteilleen. Hyppää mukaan! Lähdetään siitä liikenteeseen, että miten päädyit pyörän selkään? No siitä tuli oikeastaan mun opiskeluvuosien kautta rakas harrastus. Et mä olin muita lajeja harrastaessa, mä olin ihannoinut aika paljon ja haaveillut pitkään ulkoilmalajeista. Ja sitten mä jossain vaiheessa tajusin, kun istuskelin jossakin salibändi SM-sarjan pudotuspelien vilttiketjussa, kattelin ulos, että aurinko paistaa, että mitä hitseä me täällä teen, kun mä voisin olla tuolla ulkona ajamassa. Ja sitten opiskeluaikoina kävi semmoinen mahdollisuus, että meillä oli maastoliikunnan kurssi ja siellä oli semmoinen opettaja, joka sitten tarjosi mulle mahdollisuutta päästä kokeilemaan semmoisella hyvällä pyörällä ajamista. Eli niin kuin, jos nyt vetää muutama mutka suoraksi, niin ympäri mennään ja yhteen tullaan. Että itse olet periaatteessa nyt siinä samassa asemassa, että olet puskemassa sitten näyttämässä vähän esimerkkejä ja hakemassa uusia harrastajia lajille. Niin. Kyllä, joo. Siis pidän kursseja erityisesti naisille ja on ollut toki niin kuin eri ikäryhmillekin, mutta pääasiassa sitten joko lajin parin vastatulleita tai sitten pitemmän aikaa harrastaneita, jotka haluaa esimerkiksi endurokisaamista alkaa harrastamaan, niin sitten niitä coachailee ja toisaalta sitten myöskin sellaisia, jotka alkaa ohjaamaan muita, eli esimerkiksi vaikka Suomen ladun ihmisiä, jotka sitten ohjaa seuroissa. Kyllä. Taas uusia harrastajia. Hurjaa ja vaarallista. Mitä sä siihen sanot? No mun mielestä maassapyöräilijä voi tehdä ihan just sillä tasolla kuin miten haluaa tai sillä tavalla kuin miten haluaa. Että sitä voi niin kuin tehdä elämäntilanteen mukaan tai maaston mukaan tai kaveriporukan mukaan tai ihan vaan oman fiiliksen mukaan. Se voi olla päivästä vaihdellen eri, että voi hakea semmoista easyä neulaspolkua ja kauniita maisemia ja sitten toisaalta voi niinku hakea vauhtia ja vapauden tunnetta kovaa vauhtisessa bikeparkissa. Et siihen välille mahtuu ihan kaikkea mahdollista. Että kaikille jotain? Kyllä. Onko niinku kumminkin rakkaus lajiin vielä säilynyt, vaikka lajista on tullut niin sanotusti ammatti tai että se työllistää? On säilynyt. Joo. Jos se jossain vaiheessa on alkanut vähän väsyttää, niin silloin täytyy vähän höllentää tahtia ja hankkiutua kavereiden kanssa ajamaan. Ja se asian ydin löytyy kyllä hyvin nopeasti sitä kautta. Kyllä se näin on. Ystävien kanssa harrastaminen. Se ystävien tärkeyttä on. Ei voi tarpeeksi korostaa missään vaiheessa. Ei. Se on aina. Se on parasta. Se on elämässä, niin vaikka se näyttää, että ei ole töitä ja ei ole oikein mitään, mutta muistaa vaan harrastaa. Niin kyllä mäkin tiedän niin paljon ihmisiä, ketkä on päätynyt sitten sen harrastuksen kautta, että siitä on tullut myös ammatti ja se vielä se rakkaus siihen lajiin säilyy, että vaikka se leipä tuleekin sitä kautta pöytään, niin se on silti yhtä siistiä aina lähtee. Kyllä. Tää ei missään nimessä rajoita pyöräilyä, vaan se on vaan. Se on tosi monessa kyllä. Kyllä. Ja kieltämättä, kun on sellainen intohimoinen harrastaja ollut aina, on se laji mikä tahansa, niin joskus taisin ehkä siitä kuullakin vanhemmilta vähän sellaista, että onko sitä pakko aina ihan niin paljon tai viedä sitä niin kuin tavallaan pitkälle tai näin, mutta ei ne sitten enää viime vuosina ole huomautellut, kun siitä on tosiaan alkanut saada leipää, niin kyllä se sitten, sitä ei ikinä tiedäkään ja tänä päivänä ehkä niitä mahdollisuuksia nähdäänkin paremmin, että johonkin asiaan intohimoinen panostaminen voi tosiaan hyvinkin muuttua. Joo, ja sitten me ollaan taas seuraava sukupolvi ja vähän kannustetaan erillä tavalla
Kyllä. Sillä tavalla, että se ei ole se pelkkä. Ollaan huomattu, että se pelkkä kova työnteko, niin se ei välttämättä ole se niin missään nimessä se vastaus. Että. Mitä? Mennään eteenpäin. No niin, seuraavaksi täräytetään kohti Kouvolaa ja lähdetään katsomaan, miten Tonterin Roopella hoituu mettähommat.